Otetaan tässä parempaa kuvaa radiosta, minkälaisesta lähetyspisteestä tämä tulee. Tällaisesta lähetyspisteestä tämä tulee. Ja jotta näkisitte, minkälainen tämä on, niin tässä on minun studiopöytäni koko karseudessaan. Pistetään tämä tähän, niin voimme näyttää teille suorana, miten liukujen kanssa menee. Katsotaas, otetaas tästä näin. Nyt demonstroimme kameralle, miten tämä menee. Tässä minä höpisen näin, ja tästä liuusta käänsin pienemmälle, ja painoin sitten tuolta Pustu Talk, koska meillä on USB-mikrofoni. Näin, ja sitten jos haluamme ottaa biisin, otamme vain tuosta, Kari Tapio, myrskyn jälkeen, kliks kliks, ja tuosta pois tuo, ja liukua ylös, näin, ja silloin lähtee Kari Tapio soimaan.